No niin, morjesta. Tässä kesätreeniä nytten ja tämä ensimmäinen harjoitus on niin sanottu rebound-harjoitus. Mä laitan tästä koko harjoituksen sulle linkin tonne YouTubeen, siellä mä teen tämän saman harjoituksen niin kuin kokonaisuudesta alusta loppuun niin kuin sitten metronomin kanssa, mutta mä näytän sulle tämän periaatteen ja mä soitan tuossa ilman metronomia tämän ja pyritään sille, että soitat mukana, mutta lähinnä tässä käydään ekaksi tämä itse harjoitus läpi. Tässä on 4 erilaista kohtaa. Tässä on ykkönen, joka soitetaan ihan 4/4, niin silloin tehdään tälleen. Ja tämä on rebound-harjoitus. Eli 4/4, ykkösharjoitus menee tälleen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Niin kuin näet, niin aina se 4-sana jää tänne alas. Ja siitä sen jälkeen vaihtuu aina toinen käsi. Ja tämä harjoitus on siinä mielessä tärkeää, että me harjoitellaan tätä ranteen liikettä. Ja sä teet pelkästään tämän ranteelle. Jos sä katsot tästä sivusta, kun mä teen, niin se näyttää tältä. 1, 2, nyt tuo vähän huonosti mutta siirretään vähän näin, niin näet mun kunnon rannen liikkeen. Muista pitää nämä kämmenselät ylöspäin. Näin. Ja tälleen sä näet mun ton rannen liikkeen. Ja idea on se, että me annetaan tulla tonne ylös aina se kapula. Ja siitä tulee se rebound-nimitys. Se kimpoo siitä pädistä tonne ylös. Toki sä voit tehdä tämän virvelin myös. Mä monesti teenkin sen. Mutta tää on tärkeä harjoitus, tää kannattaa tehdä säännöllisesti. Elikkä me kerrataan vielä. Ykkösharjoitus menee 4, eli 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kakkosharjoitus menee 3. Taas sä lasket vaan 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aina jää tonne se 3, jää tonne alas. Äsken jäi 4 alas, 4, 4, noin. Niin muistat jättää sen kapulan sinne alas aina, kun se käsi vaihtuu. Ja tavallaan me lähdetään täältä alhaalta liikkeelle. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eli kakkonen oli, laskettiin 3. Kolmonen lasketaan 5. Ja se menee tälleen. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Eli tähän malliin. Elikkä ykkönen lasketaan 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kakkonen 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja sitten tulee 3 laskettiin 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Näin. Ja sitten tulee vielä 4-harjoitus. Ja 4-harjoitus tehtäisiin sillä viisi, että ekaksi liidataan oikealla ja sitten vasemmalla. Ja oikea liidi ekaksi. Se tapahtuu näin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, stop. Elikkä silloin kun liitat oikealla, niin oikea tekee 8/8 ja oikea tekee koko ajan 8/8, mutta vasuri tulee aina sille toiselle tahille mukaan. Ja siitä saadaan sitten 16/8. Oikea vasen, oikea vasen, oikea vasen. Sitten kun sä sen oot tehnyt, se kun on tehty, niin sitten tehdään vasenliidat. Eli ihan sama aina vasemmalla. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4 ja stop. Eli tolleen menee nämä 1-4 nämä harjoitukset. Ja nyt mä lähetän sulle seuraavan videon, missä tehdään pienellä hitaalla temmolla nämä kaikki putkeen. Mutta kertaa tätä videoa
niin kauan, että sä ymmärrät tämän systeemin, että miten tämä nyt meni. Ja todennäköisesti sun ei tarvitse katsoa tää kuin yhden kerran läpi. Niin se on siinä. Mä teen uuden videon sulle nyt saman tien. Moi!